Morjens. Suunnitelmat on tehty. Tästä adapterista täytyy ottaa 2 mm pois. Sitten kun se tulee tollasilla... No, nyt menee 6 jokuluruuel tonne kiinni. No niistä voi ottaa sen 2 mm pois päästä, että tämä staattori pääsee tarpeeksi syvälle tänne. Tässä on keskiö. Taas toi pois, kun se nyt ei oikein istu. Tai istua siis. Siinä on keskiö. Otettu magneetosta. Napsahtaa hienosti sinne, missä vauhtipyörä tos. Eihän nyt voi kaikkea kuvata. No niin. No nyt nää kun nää on magneettia tietysti. Täältä pitää poistaa kaikki sileeks. Tehdä tonne sellainen 0,5 mm upotus tälle osalle. Eli että se menee niinku tonne. Ja sitten tuolta porta reijät vetää lyhyillä pulteilla, ettei ota tähän staattorin käämeihin. Ja tää menee ihan sileeks tietysti tosta noin. Koska tähän tulee sinne sitten tonne sisälle. Niin, silloin se osuu tohon impulssianturiin, niin kuin te haluatte sanoa, se mun saatana pikuppi oli vaan tuolta jostain englanninkielisiltä sivulta, kun se sanotaan siellä, niin sitten se napsahtaa tosta noin hienosti just kohilleen. Et sellaista. Tänään on ollut niin kiireitä, tai kiireitä ja kiireitä itseään, vittu mun mikään loppujen lopuksi kiire on ollut. Se pari päivää tehty nokka-akseleita. Siinä niitä on kivasti kiiltelee. Nää on oikein nytte. Nyt mä en näe tosta JP Power. A12 tyyppiä. Näitä saa ostaa noin Vantamotorilta. Näitä aihioita. Ne maksaa kuin 40. Sitten viet lähemmälle sorvaamoon. Teette niitten mun ohjeitten mukaan. Niin saatte vittu liaskaa putkesta ja kyllä lähtee niin, et hihina sauhuu. Tietysti mitä isompi sylinteri, sitä parempi. Ja kanavatkin tietysti kannattaisi niinku vähän avartaa, jos niinku haluu jotain niinku oikein tehoa enemmän. Nostoa näistä joutuu ottaa pikkusen pois näistä A12-tonkista. Tästä ei jouduttaa tää A13. Se sopii pyörimään ihan sellaisenaan. Eikö on siitäkin otettu vähän pois. Ihan sen takia, ettei jouset pohjaa. Tässä on yksi narakun nokka. No, nää nyt on ihan vittu, tää nyt on ihan lelu verrattuna näihin. Niin, nyt joku tietysti kysyy sitten, että myytkö sä näitä. Niin kyllä näistä mulle menee siis 3 moottoria kasaan näillä, ainakin näillä. Mutta ette te niistä kuitenkaan mitään maksa, mitä niitten arvo. Et ostakaa sieltä Vantamotorilta, ne myy 40 sen aihion. Sitten viette sinne jonnekin sorvaamoon ja annette sorvarille 200, niin siitä se tulee nokka-akseli. Meinaan se ei ole mikään ihan helppo homma. Meinaan kaikki nämä jutut tehdä. Mutta ei voi muuta. Tuolla noita lohkoja on pari, toi oottelee. Huomen tulee virivarasta muuten kampiakseli tonne noin, niin mä saan sen suitsa äkkiä nopeasti kasaan, että mä saan sen hallista pois ennen sahtimarkkinoita. Joo, ei mulla muuta. Sellaista, nokka-akseleita. Ne onkin hienoja. No niin, se on moro. Ryynimakkaraa muuten ajattelin syödä. Hirveen nälkä kerennyt koko päivänä syödä mitään, kun näit saatanan väsännyt. Sorvannut ja tehnyt ja putsannut ja hionut nostoja ja tehnyt kaikkea. No niin, okei, moi.